Ei voida ollaksemme tutkijana rehellisiä tehdä muuta johtopäätöstä, kun tuo väkivaltainen jihadismi tulee osaksi poliittista islamia vasta oikeastaan 60-luvun loppupuolella. Ideologit olivat pääasiassa presidentti Nasserin sotilasjuntan vangitsemia ja kiduttamia oppositioliikkeiden jäseniä, jotka radikalisoitu erittäin voimakkaasti 60-70-luvulla. Itsemurhaiskut alkaa tulla osaksi poliittisia vastarintaliikkeitä vasta tuolla 80-luvun alkupuolella, ja tällainen jihadin globalisoiminen tapahtuu vasta joskus tuolla 96 tienoilla. Se, että niin kuin koko kenttä, koko länsimaalainen tila nähdään niin kuin oikeutettuna vastarinnan kenttänä, niin se on suunnilleen 10 vuotta vanha idea. Ja tietysti kun ihmiset näkee tätä kammottavaa uutisaineistoa, niin unohtuu tämän radikaalin poliittisen toiminnan niin kuin lyhyt historia. Sen verran vielä haluan tuosta jatkaa. Eli miten tämä poliittinen väkivalta syntyy? Mikä on se mekanismi, mikä on synnyttänyt näitä ääriliikkeitä? Se on mun mielestä erittäin tärkeä kysymys, että miksi. Ja tästä on ihan selvää tutkimusta olemassa, että mistä tämä vihapuhe islamiin on tullut. Ja tämä liittyy myöskin siihen, mitä Jaakko sanoi tästä kahdenlaisesta pyhän tekstin tulkinnasta. Se voidaan tulkita symbolisesti, niin kuin yleensä pyhä teksti pitäisi tulkita, että se uskonnollinen puhe on symbolista, vertauskuvallista puhetta. Ja se viittaa johonkin näkymättömään ja käsittämättömään. Mutta jos sä otat sen niin kuin konkreettisesti tai kirjaimellisesti, niin sä löydät siitä oikeastaan minkälaiselle vihapuheelle tai minkälaiselle aggressiolle tahansa niin kuin käyteainetta. Ja useimmat tutkijat on vahvasti sitä mieltä, että koko islamilainen fundamentalistinen tai jihadistinen liikehdintä on vastareaktiota lännen kulttuuri- tai poliittiseen hegemoniapyrkimykseen. Se on ikään kuin meidän vika. Nyt minun on pakko tehdä tällainen, sanoisinko, enemmän tai vähemmän kriittinen huomautus, kun täällä on jaettu papereita. Suomessa on sananvapaus olemassa ja kaiken asteinen muukin vapaus, mutta huomaan, että tässä kerrotaan tällainen asia kuin sharia Suomessa. Ihmisoikeusliiton tekemän selvityksen mukaan 63% Suomessa asuvista uskontoaan harjoittavista muslimeista laittaa islamilaisen sharia-lain Suomen lain yläpuolelle. Voin sanoa ihan tästä suoraan ja vaikka valalle mennen, että näin ei suinkaan asianlaita ole, eikä myöskään Ihmisoikeusliiton tekemä selvitys tällaista anna. Joo, tuo kaikki pitää paikkansa, mutta jo tuohon käsitteeseen sharia sisältyy... Kerro tähän oli nimenomaan tulossa. Kerro se, mikä se on. Käsitteeseen sharia liittyy se suuri ongelma, että kun lähetetään tuommoisia kyselyitä, jää varmasti monelle vastaajalle epäselväksi, että tarkoitetaanko tässä shariaa kaiken lainsäädännön ylimpänä tällaisena määrittäjänä, vai tarkoitetaanko sille shariaa välineenä hyvää elämään, niin kuin muslimit sen yleisessä kielenkäytössä kokee?
modernissa kansallisvaltioissa tehdään erilaisia kokeiluita, mikä osa lainsäädännöstä niin sanotusti islamilaistetaan. Ja meille monille mielenvaltaa sitten tällaiset järjestelmät kuin Talebanien Afganistan, joka pyrkii mahdollisimman kirjaimen mukaiseen ja puhdasoppiseen tulkintaan. Haluan myös ihan rehellisesti sanoa, että nämä ovat näkemyksiä, joiden pohjalta muokataan niitä vihatuntemuksia islamia kohtaan. No sitten tässä todetaan näin, että ei sharia, vaan islam ja islamin laki sallii pedofilian, joka kehottaa siihen, että 6-vuotiaan tytön kanssa voi mennä naimisiin. Siis tällainen väite jälleen kerran, ole hyvä, Marko. Kaikista voisin sanoa, että arvovaltaisin eurooppalainen islamin laintulkinnan instituutio Lontoossa vuonna 1997 perustettu European Council for Fatwa and Research, jonka fatwoja esimerkiksi Suomessa tietyt islamilaiset järjestöt tulkitsevat, lähtee niin sanotusta keskitien linjasta, että aina pyrkimyksenä on soveltaa islamilaisia lähteitä ajassa ja paikassa. Muslimeille toinen yhteinen asia on vakaumus siitä, että Muhammad on Jumalan sanansaattaja, Jumalan lähettämä ja että hänen elämänsä on esimerkillistä. Ja erilaiset uskonnonpideet voivat antaa myöskin erilaisia fatwoja, mutta niiden kaikkien täytyisi perustua islamin lakiin ennen kaikkea, siis islamilaisiin lähteisiin. Voin sanoa sen aivan varmasti, että yksikään European Council for Fatwa and Research tutkimuskeskuksen antama fatwa ei laillista tuota toimintatapaa. Pieni tässä. Siis en puhu tästä ollenkaan. Okei, puhu ihan jostain. Kaikkein pahin juttu. Siis nyt puhuttiin kuinka paljon täällä on suomalaisia, erilaisia näköisiä, minun näköisiä suomalaisia tässä maassa. Ja ei pelkästään islamista, vaan ihonväristä, millainen ihminen siinä, oletko lihava, oletko jotkut on niin vihamielisiä ja yrittää niin levittää tällaista asioista, mikä ei pitää paikkansa eikä varmasti edes tutkinutkaan. Se on ihan oikeasti kaikki on pahin tunne, mikä ihmisellä voi olla. Joku muu selittää, kuka sinä olet. Ja sä et tiedäkään koko asiasta. Mun mielestä tää on niin tyypillinen vihamielinen levittäminen ja tämmöstä on niinku, tää on oikeasti niin rasittavaa. Uudempaan, mutta toinen asia on tietysti juuri tuo, että onko tämä tuo pieni läpykkä, mitä täällä jaettiin, niin sehän toimii juuri sen varassa, että sillä poimitaan ikään kuin vihamielisesti, niitä pyritään poimimaan mahdollisimman epämiellyttäviä kohtia. Mä tuossa mietiskelin itse, että jos me nyt Raamatusta lähdetään poimimaan, kun siellä israelilaiset usein surmaa. Mutta jos sä otat sen niin kuin konkreettisesti tai kirjaimellisesti, niin sä löydät siitä oikeastaan minkälaiselle vihapuheelle tai minkälaiselle aggressiolle tahansa niin kuin käyteainetta. Talebanien Afganistan, joka pyrkii mahdollisimman kirjaimen mukaiseen ja puhdasoppiseen tulkintaan. Kirjaimen mukaiseen ja puhdasoppiseen tulkintaan. Kirjaimen mukaiseen ja puhdasoppiseen tulkintaan. Toiset haluaa pitää kiinni sitten konkreettisista ikään kuin Koranin kirjaimista.